Mitä siinä oli ne etkot tänne Justin Bieberin keikalla, niin siellä vaan Anne Laito veti sadesäässä. Syviäkö? Mä en tiennyt tätä. Mä en tiennyt, että mä voisin luottava. Mä ajattelin, että joo, että ei sanonut kuin kuvata sitä autoa ennen faneen. Mä en tiedä, miksi hän motivoi sinne. Joo, koko ajan hirveä alkaa. Karvin oli rakastunut sun. Mutta kävin tänään kysymässä jätkiltä, että miten ylipäänsä Bieberin auto voi ja miten on mahdollista. Se kuullaan heti Lily Allenin The Fear-kappaleen jälkeen. Kyllähän tuossa kaikenlaista tapahtumaa kekkeriä on, missä siinä sitten pitäisi kertaa, että tuossa on yleensä hommia. Katsotaan, jos ei sitä myydä, niin kaikki nopeutetaan laitetaan. Pidätte Bieberin vahvuuden. Hyvällä maailman tehty semmoinen siinä. Pääsiäinen siellä, niin vai on tulossa sieltä minä päivänä takaisinpäin, tai missä ei nyt asutkaan sitten? Onko sulla tuossa lisäksi? 100 jalkuja. Just, okei. Ja 10 kierrosta, mutta 9.
niin hyvän näköinen. Kiitos. Rymäkin. Iltapäivä joo. Okei, no sä oot kiireinen nainen sitten. Kyllä. Joo. No mikä nyt on tähän mennessä paras kokemus esimerkiksi nyt? Sinun tätä vastaavun kansaista jo paljon. Joo, oli kyllä. Oliko siellä ihan... Sitten mä aloin miettiä, että ei välttämättä, että olisiko siellä kuitenkin toinen nuori naisartisi, joka Ei se kaikki mene ihan samalla tavalla. Onko siellä Anna Abreu? No kyllä. Mulla on ollut PT-tilanne, mutta on hyvä huolta ja tehtävä on kaikki on ihan hyvin. Okei. Kiitos, ei ollut mitään ongelmaa. No hyvä. Videosta ulos musiikkia täällä. Oliko se joku semmonen? Se on pikku lila hiiri. Mä en oo niin inessä tuossa Pokemon-sketchissä, mutta siistiä. Kiva, että Tonni, sulle tuli tämmönen. Joo, se on rattataan kahdella taalla. Hallussa mukana myös Jotte Valosaari. Kello 2 uutiset meidät toimittaa Karoliina Kantola. Risteilyalus Viking Grace on törmännyt pieneen veneeseen Tukholman edustalla. Varmaan. Onnettomuus sattui Tukholman saaristossa ennen päivää. Veneessä oli 3 ihmisiä, jotka pelastautuivat läheiselle saarelle. 30 ihmistä on hakeutunut sairaalahoitoon Oulussa kartin mikrokilpailun jälkeen. Oulun sisäkartin keskuksessa on eilen käynnissä 300 kierroksen kilpailu. Ratavastaava Sami Lappalainen Sports-centeristä. Pelastuslaitos samalla, että siellä on oireiltu Miten kommentoitte tätä? Se on ihan normaali ilmastointijärjestelmä. Syynähän on tietysti hätätietoisuuden olla. Viittaa hyvin vahvasti siihen, että ilmastoinnissa on ollut joku vikas. Lappalainen kertoo, että vastaava kilpailu oli eilen käynnissä Helsingissäkin ilman hätäongelmia. Ensimmäiset potilaat Oulun kilpailusta hakeutuivat hoitoon myöhään illalla. Yhteispäivystyksen vastuulääkäri Saana Lauminen Oulun yliopistollisesta sairaalasta. Potilaat on tutkittu ja heitä on saatu verestä häkäpitoisuus ja annettu tarvittavaa ajan ylipainohastihoitoa. Moni on jo päässyt kotiin. Vakavasta häkämyrkytyksestä voi Laumosen mukaan seurata pitkäaikaisia neurologisia oireita, jopa kuolema, mutta Oulun tapauksessa ilmeisesti selvittiin säikähdyksellä. Meidän tieto ei tullut. This was a scaled version of hero workout Holyman. 5 wall balls, 3 handstand push-ups and 1 clean. The RX version is 102.5 kilos power clean, but that is beyond my skills. So I took first 10 rounds with 100 kilos, then the 5 next with 90. Those were squat cleans, and then the remaining 15 rounds with 80 kilos power clean. Time was 41.43. Tough one.